Ennen tarvitsin jos jonkinlaisia putkimiehiä. Mutta sitten löysin tämän oikean. Johnson kodin putkimies avaa tukoksen puolessa tunnissa. Ja kun käytän sitä säännöllisesti, ei tukoksia edes tule. Siinä on viemärin turha enää nikotella. Joo. Johnson! Meillä lattia saa kestää elävää elämää. Ja kyllä se kestääkin. Sillä olen hoitanut Johnsonilla lattian suojaavan pinnan. Siksi se on paljon helpompi pyyhkäistä puhtaaksi. Johnson hoitoaineet kaikille lattioille. Eikä lika tartu. Tiedätkö, mikä on kätevin tapa pyyhkiä pölyt? Samalla kun pyyhin pölyt, lähtevät myös tahrat ja sormenjäljet. Eikä lika enää tartu. Koko koti tuoksuu puhtaan raikkaalta. Bled, kätevin tapa. Kokeile. Joo. Johnson! Ongelmalian poistamiseen on monta konstia. Vanha tapa on liottaa ja hangata. Uusi tapa on biospray. Kostuta likakohdat biospraylla ja anna pesukoneen hoitaa loput. Tosi helppoa ja nopeaa. Vain kostutus ja koneeseen. Biospray. Aina ennen pesua ja saat nopeasti puhdasta. Joo. Johnson! Hei, täällä tarvitaan nyt Glade ilman raikastajaa. Saat luonnollista ja raikasta tuoksua moneksi viikoksi. Johnson Glade raikastaa koko kotisi. Valitse mieleisesi Glade. Luonnollista raikkautta ilmassa.